Otetaan sitä Madcon. Mun silmä. Elikkä ideana tällä kertaa pelata Super Bomberman 3. Tässä on ihan todella intensiivinen lore ja kaikki. Se lore alkoi pelisarjan kakkososassa, mutta siinä oli 5 vihollista, jota vedettiin ympäri korvia ja he menivät romuttamalle ja nyt heidän pomonsa hakee heidät takaisin sieltä. Eli tässä on siis 5 karttaa, mitkä aiotaan pelata läpi. 5 mappia ja jokaisessa mapissa on eri bossia. Niitä sitten vedetään päin näköä ja sitten on vikabossi. Pelin pituus on noin 2 tuntia. Pelissä on siis ideana joka kentässä tuhota viholliset näillä meidän pommiryhmähahmoilla. Ja ei saa ottaa damagea niistä tai sitten pommeista. Ja mä en tarkalleen muista, että kuinka monta niin kuin karttaa on ennen kuin bossi tulee. Muutama. 5-6. Siinä Bomberman 5 esim. On aina kun siinä on yleensä objektiivina tuhota jokainen vastustaja yhdessä kentässä ja sitten sen jälkeen aukeaa sellaisia portaaleja, että sä voit valita periaatteessa oman ties, mutta se 3. on vähän lineaarisempi. Vähän lineaarisempi toi gameplay, että sit kun on kaikki vastustajat nuijittu kuitsin menemään, niin sitten aukeaa aina tää. Kato toinenkin ihan. Sitten tässä on tämmöisiä upgradeja sun hahmolle, esimerkiksi susta voi tulla nopeampi, sä saat enempi tulipoveria ja enempi pommeja. Sitten tässä on semmosia dinosauruksia tai kenguruita, millä on jokaisella värillä on oma niin kuin, eri abilitoisin. Pinkillä pystyy hyppiä objektien yli ja vihreä on sitten ihan saakelin nopea. Ja toimii myös ekstra elämänä. Juu. Täältä tulipoveria lisää, ihan kun tätä ei olisi ihan tarvitse. Kiitti. Meillä on sitten 1 elämää näin. Mä en muista mitä tässä käy, jos tulee game over. Mun mielestä vaan jatketaan siitä mihin jäätiin. Joo. Mä en tiedä miksi ne on laittanut tähän niinku, kun sä hoveraat tai kun sulle aukeaa tää bossi, niin tällainen kunnon rauhallinen tunne tää. Mitäs Pauskille kuuluu? No niin, toi eka bossi. Näillähän oli joku mekkiformi ensin ja sit muistaakseni se itse äijä. Joo. Eka me tuhotaan tää kettujäävä. Vitsi, tuolla on muuten hieno design tossa kettujutus. Ihan hemmetin siisti. Hei, tosta on uusi Discord-profiilikuva. Look at this dude. Oot vähän hyödyllisempi tässä kulunut. No ei mä oo yhtään Liekin pituus on vähän suurempi. No jonkun munkin pituus taitaa olla vähän suurempi. Ai tää tekee pommeista itemeitä tuolla lehti. Joo, aivan niin. Jos noi liekit tosiaan osuu sun pommeihin, niin ne räjähtää tuoraan. Joo. Mitäs nyt tulee se itse? Mun mielestä tulee se äijä tässä. Ei vielä. Häh? Eikä se tuu vielä. Saisiko formal instructionin tähän alkuun? Formal introduction. Hyvää iltaa. Hyvää huomenta. Nimeni on VT. Olen täällä pelaamassa videopelejä. Tunnetaan Twitchissä nimellä Aito PRC. Myös ehkä jossain muualla. Olen Chille 52 organisaation leivissä, mutta organisaatiolla menee vähän huonosti tällä hetkellä, joten olemme lainassa. Joo, mä olen nyt ottanut PRCn huostaan, koska Chille 52 organisaatiolla menee tällä hetkellä vähän huonosti, kun itse toimitusjohtaja on kadoksissa ja kenelläkään ei ole tietoa, että missä hän menee tällä hetkellä ja hänen palustaan ei ole mitään tietoa. Juu, on vähän. Oliko tällaisen uuniäijö? En yhtään. Eikö te niitä oli tää Volcano-äijö, joo. Vitsi, toi on kyllä makea tää designi. Mä tykkään ihan älyttömän paljon näistä. Ai niin tää pistää nää seinät ja kaikki ihan mankeliin. Joo. Tuolla käsihöskellä. Game over by the way. Äijä saa vetää 1. Ei mitään, mä hoidan. Olin varamaton.
No, ei mitään. Eteenpäin vaan. Sano mummo lumes. Niin kun ne totta kai räjäyttää noin. Niin meiltä lähti nyt nää... Meillä on yksi pommi. Me lähti kaikki tuli game over. Niin en tajunnut vaan sitä, että noi liekit, mitkä sit tulee käsistä, niin totta kai nehän räjäyttää kaikki meidän pommit ja mä kuolin niin. Niin. Ja nyt mä katoin muualle jo. Sokeriton Kongstrongi on kyllä päästä. Mä oon ihan samaa mieltä. Tää on kyllä vähän sellainen peli versus niinku... Ei, en ottanut hittiä. Se Liila Kongstrongi on kans ihan hyvä, en tiedä ootko maistanut. Niin, Goof Troopissa oli paljon Ei, ihan helpompi oikeesti. chattia samalla kun pelasin näitä Joo, bosseja, ei kyllä viitti katsoa chattia. tässä ei kyllä. Ei tule game over. Väärään suuntaan. Tää on tosi vaikea nyt vetää näitä bosseja, kun ei oo niinku mitään upgradeja. Niin. Mut ei se haittaa, tulee aina Jotenkin vähän vaan... No oli taas tosi vaikeet. Toi kontrolleri on trollannut mua ainakin pari kertaa, kun Niin, oli tottunut... mulla oli ihan sama Goof Troopissa silloin, että tää kontrolleri trollaa se veti Sä neljästä. oot tottunut painaa niinku silleen molempia, että liikut jo niinku silleen tietyllä tavalla. Sit kun mä yrität painaa niinku tolleen noin, niin sit jäät meekään vaikka alas, sä meet vaan oikealle. Niin joo. Missä nyt? No onneksi pääsee exittiin. Vitsi jos tää oikeesti menee näin nopeasti läpi tää peli, niin otetaan kyllä seuraava toi. Joo, kyllä. Mut mun mielestä se viimeinen mappi on kyllä aika haastava. Kuka tää viiksikäs mies on? Tervetuloa Inkivääriristoon! Ja tää on mun velipuoli PRC. Löytyy... Mä veikkaan, että Aaro tietää, mutta... Löytyy Twitchistä nimellä... MX64. TMX64. Mä vieläkin on Sai- game over. Ai sai- mitään mä chillaan. Tätä on muuten bangerit tunnet tässä kolmessa. Niin on. Ihan sama vaikka on tuttu tyyppi, niin pitää silti toivottaa tervetulleeksi ja kysyä mitä kuuluu ja Lähet vaan yhtä nopeasti kun tuli Aaro. kyllä. Miten? Mä löhöisin, niin mä oisin jossain. No niin, sieltä ryhtiä hörppy, otetaan sieltä vähän määräkyroggia. Katsotaan tota tuolin jalat vielä. 2 hörppyä, oho. 3 hörppyä. Pääsit tuolilla. 4 hörppyä. Ei tota kyllä tonne sisälle saa. Mä vähän säärän tälleen. No tälleen päin tää menee jo oikein mukavasti. Saa vähän kameraa silleen paremmin. Ei, nyt saat kyllä sinäkin ottaa niitä hörppyjä, sieltä tulee niitä hörppyjä nyt niin paljon. Mulla on historiaa näitten hörppyjuttujen kanssa Twitchissä tolleen noin. Monta Meiltä katsojia. Saadaan nyt 3/5 niinku olla katsojia. Juu, pitää laittaa tuolta raja. Otetaan tästä nyt, monta hörppyä? Sä 3 hörppyä. 13. 13 hörppyä, Juu. okei. Mä otin 5 hörppyä, sä 3 hörppyä, niin siellä se 9 sitten tulikin. Joo. Ja sormilla laskee. Pitää sormilla laskea Ja 3 laskee plus ihan 5 ja päin. menee silti päin. Ja menee silti päin väärin. Eikä nyt ala olemaan juontajalla sit semmonen aika, että vaihdetaan se mädäri siihen veteen vaan. Tää alkaa kyllä sen verran nuuloks menemään tää touhu. Oi, Mä alan ymmärtää, mistä 2 tuntia tulee tähän Bombermaniin, ettei tässä kestä pää, kun pelaa tähän yhteen juttuun. 5 plus 3 on 9. Ja sormilla vielä laskee päin vittua. Huhhuh. Ei! Nauroin Nää äsken menee sulle, että... pommeista läpi nää jäbät. Niin menee. Mä en tiedä. Nauroin äsken sulle, kun kuolit tolle pakin, mikä toi on Meduosalle. Saman tien körisin itse samalle viholle. Vähän... Miten PRC, kun osaako se pelata? Ei osaa pelata. Ei. Päästiin sit kuitenkin läpi kävellään. Millä mä potkin niitä pommeja? Onko sehän toi... Sä vaan kävelet niitä päin. Mut Kun ei tässä se... oli, mä en muista oliko 3 vielä sitä, mutta 5 oli niinku se nyrkkeilyskukka, millä sä pystyt niinku, tiiäks, lyömään niitä pommeja, sit se hyppää silleen niinku 3. Typerä sähkö! Niin, sä pystyt 5 ainakin, niin oli 2 eri upgradea, Mä kuolen. potkimaan niitä. En Ja kuole. sit se, että sä pystyt tönään niitä silleen nyrkillä. Sähkö, se menee 5 eri... Eiku... 8 sivulta. Nyt exittiin äkkiä. Mä menetin kaikki mun Ota upgradeit. ihan mielellään siinä, niin ota ihan rauhassa. Jos tästä tulee itemi, niin sä verrat ton vesipullo 1. No se nyt ei mikään ongelma, juoksen vaan sitten pissalla puolen tunnin välein. Tää oli skriptattu eventti. Tulle, mä en kyllä ihan tiedä, miksi sä haluaisit sammuttaa yhtään mitään. Jos on joku stage hazardi.
Niin, no se on. Missä pommi meni? Ei Toi hemmetin sähkö, kun toi menee niinku 8 eri suuntaan. Miksi tää toimii tälleen, kun sä heität tän pommin, niin tää vetää ihan omaa elämää. Mitä sä ikinä oot tolleen tehnyt? Joo, on se tehnyt, se vaan ottaa sen lähimmän Tino elämä taas. Hyvä. Pääst fiiraan. Vitsi mä katsoin, että mä kuolin tuohon hemmetin pommiin. Sieltä lähti Medusa kävelemään. Voit heittää pikku trolli. Think fast. Tapahtuu itse siihen. Mä oon mun vesipommeja menettämässä tuohon. Ekalla, ennen kuin tuli Game Nyt on Over, niin saat ihan hullut upgradeit. Ja nyt tuntuu, ettei niinku saa niinku mitään aikaiseksi näillä. Mä otin pienen breikin, mä jäin vähän. Jos sä menet noiden pyörteiden läpi tosiaan, niin ne heittää. No totta kai. Ois pitänyt mennä siitä alas vaan. Ootan nyt. Joo niin, ja sieltä pitää herkkuu. Tää on kyllä. Tää on rare. Tää on tosi rare. Sulla on nyt paras setup melkein koko pelissä. Vielä se, että sä pääst palikoiden läpi, niin se puuttuu vaan. Periaatteessa pääst silti yhden palikan läpi, kun sulla on toi Dino, mutta Niin. kyllä voit tiiäks mennä vaan niinku hyppiä kaikkien päälle. Jättää noin pommi. Se menee vaan yhden läpi. Näköjään. Nyt et käy vähän, kun sulla on tää setuppi. Voit varmaan ne itemit siitä kans, kun sulla on ne remotet. Kauheasti pelottaa, että mä nyt tuun jotenkin. Also, jos kuulin oikein, niin meidän täytyy just ensi liveen. Sun pitää muistuttaa mua tai jotain. Mitä mä menen tekemään? Sun pitää muistuttaa mua, että katsotaan noin ääniasetukset tuossa emulaattorissa oikein. Siis konsolissa. Niin. Konsolit nimenomaan. Mä en tarvi kuin vaan yhden normipommin ja se on siinä. No, nyt mennään yhdellä normipommilla sitten. Mä en niinku halua sanoa, että sä olisit huono videopelaaja. Tai Mulla on mitään, erittäin mut sulla oli Dream Setuppi, jota kuolet Ja ihan. kahteen viholliseen. Toivottavasti se ei mene paremmaksi. Ei. Opsit. Jonnet ei muista. Oukidokki. Mä veikkaan, että muistaa, kun niitä myydään vielä. Mutta näitä ostettiin aina ärkioskelta 10 sentillä ja sitten ostettiin lottokarkkeja. Ja sit oli niitä... mikä ne oli ne kuulat? Kuumat kummut ja kummut. sitten oli ne hemmetin passin kivekset. Mitä ne oli? Joo, joku säkit nää oli täältä. Ei mitään muuta kuin kuumat kummut nyt on jäänyt mieleen. Joo, ne oli... Ai niin tää on joku Turtle. Turtle. Turtles. Donatellohan toi on, siinä oli Selkeä Donatello. pinkki tuli ilman. Tää on kyllä vähän rappi, kun meillä ei ole mitään. Niin siis toi striimi, minkä toi tekee, niin se Joo, niinku... ne liikuttaa meitä ja pommeja. Aivan. Ja nämä pilvet ei tapa, mutta ne hidastaa tosi paljon. Pari hittiä sen pitäis saada. Ei mitään, muiden homma, Franklin. Aika oppis. No. No. Mut mehän tuhotaan nimenomaan tässä vaan nämä mekit. Ja sit noin, niinku tossa näkyy, niin ne lähtee niitä bossit karkuun siitä. Tää oli muistaakseni oma ei-suosikein maa, tää aavikko. Täällä on tosi ärsyttäviä moppeja. Täällä on hyvät tunnet kyllä. Ää, täytyy rupea just näin. Voit aina huolla siinä. Aha, se tulee näköjään noin pitkällä. On ihan hyvä ottaa tähän taktinen game over, niin sä pääst messiin. Kyllä. Siis toi olisi muuten hemmetin hyvä. Toi pitää oikeesti ottaa ylös. Mulla on toinen pakko meille aina näihin kaiken maailman kavereitten nuuska nikotiinipussikiekkoihin. Niin on aina pakko repiä nää sarvet pois. Tää on niinku... Mulla aina raivutaan, että taaska ne pitää repiä pois. Siis mä kyllä. Tää on tämmönen juttu, minkä mä aina teen. Itsehän en nikotiinituotteita käytä, niin en voi itse harrastaa tätä, mutta harrastan sitten muiden kiekoilla. Tää on taas näitä vain uusia juttuja. Katsotaan, huomaako. Nabs. Tarvii tilaa kyllä. No ei mitään, tänne vaan.
uuden mikä se oli, pommieksperttien sekaan juhlima. Juhlat on kaukana tästä höpstä. No. No. Oli semmonen kiekko se. Se oli semmonen keikko se. Kyllä tuli intervyystä tuohon seikkaan. Eikö se nyt ihan oikeesti sinne taustalle? Se teeposee siinä. No olkoon siellä. Elikkä toi hattukin pystyy sitten räjäyttämään meidän pommi. Eikö? Joo. Okei. Tietysti. Miksei se pystyisi? Ei kyllä räjäyttänyt. Älä nyt pausata. Sori kun mä annan Ei unohdan, että ei yhtään tarvii mitään. painaa. Jos toiset meistä ei kuole ihan koko ajan. No niin, Minnikin on sitä mieltä. Uää! Ja pahasta mitä tapahtuu uudelleen. Vitsi tuo hattus on ihan hirveä rankina. Hei. Mitä? Toi ampu. Niin se on... Tuo on se sama projektille juttu kuin se sammakko. Toi kun. Tää menee taas tähän, että sä vedät hemmetti jokaisen bossi. Oli vähän ujo toi heitto. Jos vaikka seuraavassa bossissa voisin olla mukana. Onko se henkisesti mukana? Niin, no mä oon tietysti henkisesti mukana. Ei, nyt tapahtui jotain. Meipä sen lentokoneeseen. Hui! No siellähän mä oon mukana. Mä kuolen. Ja game overi sieltä taas. Me muistellaan sua. Muistelkaa rauhassa. Vitsi, täällä on kyllä tosi paljon nyt kaikkea. Vitsi mursu tuli ihan... Oli kyllä tosi suonen mursu. Miten tommosella ötökällä voi olla noin nopea toi liikerata? Tai sit toi... No niin. Sitten kun mä pääsen takaisin peliin, niin mä pelaan ekstra varovaisesti. Varmaan mulla tulee piikkipommit siitä. Joo, mä huomaan. Menee ihan hyvin. Tässä on vaan se ongelma, että periaatteessa nääpä pelaa tässä yksin, koska mä purkeroin ihan älyttömästi, kun mä oon ihan älyttömän huono tässä videopelissä. Mutta mä syytän ohjainta. Ja sit mä syytän sitä, että mä oon huono pelaa. Mihin? Ohjain. Nyt please, uusi äläkäris. Liikku tuossa väärään suuntaan. Ero näin. Sille patsaalle niin kuin nähtiin kerran, niin se on mahdollista kuolla. Jos nyt ei kuolla sille. Näin, mä laitan striimin purkkiin. Mä en enää pelaa ikinä mitään. Mä en enää ikinä pelaa mitään videopelejä. Nyt sit bossi ja Siis sitten... me ollaan täältä puoli tuntia, sit viimeinen maailma vielä. Vai onko sit vaan viimeinen bossi? Mä en muista. Sähköjävä. No niin, täällä on tää Princess, mä en muistanut. Eiks tästä... Näyttää Kukas täällä joku... Näyttää Peachiltä. Mikäs kiisti täällä oli täällä? Täällä oli joku. Näköjään toi tornon. Mikä seuraa sun? Full start.
HP sillä on ainakin ihan mukavasti top rangeissa ruututa. Jos tulee hyvin skoreilla, saadaan varmaan jossain vaiheessa vanappi noista. Pitäis polttaa. Ei vieläkään. Suhteellisen tankkinen on kyllä. Oh. Vieläkään. Ui vitsi, näit sä mikä blokkaus! Tää on tajuton pelittelijä. Yes! Kato, mä itse olin mukana tässä bossissa. Ujo tuuletus. Eikö tuon keskelle tuu nyt joku maailma? Ujo tuo. Joo. Joo. Ja sit tää on viimeinen. Vai mitäköhän tässä tapahtuu? Edittipöydän takaa Uusif tässä hei. Tässä vaiheessa peli me oltiin niin uupuneita ja väsyneitä, että me ei päästy tätä peliä streamin aikana läpi. Me jouduttiin pelattaa off-streamissa läpi. Pidettiin noin tunnin tauko ja hypättiin tämän pelin pariin uudestaan. Tästä ei valitettavasti jäänyt mitään gameplaytä streamistä tähän edittiin, koska se on aivan kauheata katsoa. Hypätään suoraan tohon vikan bossin pariin. Kiitti hei!